Eli Ideadrillin kanssa on tarkoitus näyttää yrityksille ja yhteisöille se, että, ja ulkomaailmallekin, että miten nykyaikaisesti pystytään tuottamaan osaamista. Puhutaan oppimisesta, ei puhuta enää opettamisesta. Meillä on eri alojen opiskelijoita, toisen asteen opiskelijoita, lukion opiskelijoita, ammatillisen toisen asteen opiskelijoita, joita on tiimeissä. Siellä on hyvin paljon kokemusta ja osaamista nuorilla ihmisillä. Ja katsotaan yhden päivän aikana yhdellä toimeksiannolla, yhdellä hyvällä keissillä, niin mitä nämä opiskelijat pystyvät siihen tuottamaan. Annetaan hiukan apuvälineitä siihen päivän aikana ja annetaan asiantuntijaohjausta eli sparrausta siinä päivän aikana. Ja sitten siinä on pikkasen tämmöistä kilpailuluonnetta myöskin, että loppupäivästä opiskelijat pääsevät sitten esittelemään omia tuotoksiaan hyvin lyhyesti ja parhaat palkitaan. Siinä lyhyesti Ideadrill.